Niin onko siellä kiva olla? On tällainenkin mielenkiintoista ja kyllä tää kivaakin on. Tosi vaihtelevia tilanteita. Jänniä kysymyksiä sanotaan ihmisille. On tää hienoa myös katsoa ihmisten reaktioita. Ehkä oppii itekin tässä matkan varrella. Joo. Mitä sä niinku teet siellä? Sulla on siellä jotain kynää ja puhelinta ja... Joo, siis päivisin mä juttelen enimmäkseen ihmisten kanssa. Ja sit mä teen tietysti jonkin verran hommia myös sosiaaliseen mediaan. Ja sit meillä on suoria lähetyksiä. Vähän valmistaudun niihin välillä. Ja sitten teen kahvia. Sit paljon mulla on myös trangia. Et sitä tulee tehtyä jonkin verran ruokaa. Mulla on 3 kertaa päivässä ruokailuaika. Joo. Siinä sit melkein menee. Ei tässä sen kummallisempi tuu tehty. Mitä nyt tässä muuta kysyis? Ei kyllä tuu mitään mieleen. Nukuuko sä tossa teltas vai riippumatos? Nukun teltassa. Täällä eläimillä on usein sellainen paikka, johon ne piiloutuu ja hakeutuu. Niin mulle se on toi teltta. Eli silloin kun mä haluan vetäytyä, niin silloin mä menen sinne teltan kättöön. Toi ehkä päiväkäyttöön varten toi riittää. Joo. Ootko tutustunut useisiinkin ihmisiin? On tässä tietysti tulee tutustuttua. Tosi paljon ihmiset myös tulee ja menee. Et tulee juteltua hetken aikaa ja kierros luonnollisesti jatkuu seuraavien eläinten. Joo. Mä haluan pidätelläkään ketään. Ootko ollut jossakin niinku suuremmassa valossa kuin muut eläimet täällä? Niinku suuremman huomioon. Niin. En osaa sanoa yhtään. Mä luulen, että ne amurintiikerin pennut tätä kyllä voittaa. Sinne kaikki juoksee ja noi kissapetojen ruokintaa ja silloin täällä on aika tyhjää yleensä. Joo. Jään kakkosessa. Sä niinku päästit tänään vapaaksi. Kyllä, vapaus koittaa kello 20. Oho. Mitä sä teet ensimmäiseksi, kun sä pääset vapaaksi? Mä menen suihkuun. Ehkä käyn kattoo noita kissapetoja, jos on mahdollista. Kun tässä on tullut kuunneltua tiikereitä ja leijonia, niiden ärjyntää, mutta mä en oo nähnyt. Niin se on ollut sellainen, mikä iltaisin jotenkin harmittaa, että kumpa vois mennä. Jos vaan ehdin, niin kävisin kattoo ne. Ja sit varmaan suihkuun. Sellaista. Ehkä sit kävelylenkki seuraa. Okay. Niin nukkumaan ja sit huomenna, jos sais kävelylenkki tai lenkin tehdä. Joo. Sellainen kiinnostaa. Onko täällä ollut pelottavaa nukkua öisin? Ei oikeastaan. Vähän tulee uniin. Mä esimerkiksi ekana yönä unta semmoista villikoirasta, tätä kesytettiin semmosen pillin avulla. Et sen verran tää tulee uniin ja sit ehkä se alkuun se leijonien karjunta oli vähän hämmentävää. Mut ei se sit kun sai unen päästä kiinni. Ja sit aamulla ehkä ei pelottavaa, mut ärsyttävää on noi Amazon linnut. Et ajattelin, että se on semmoista kaunista sirpsitystä, mutta se on aika semmoista kauheet rähkännyt. Okei. Mitä sä ruokailet? Mitä sulle tarjoillaan ruoaksi? Se vaihtelee siis. Oon saanut nyt kerran päivässä Korkeasaarelta ruoan, semmoisen monipuolisen ruoan. Ja sit on sit 2 muuta ruokailuaikaa, ja mä oon tehnyt ne ruoat itse täällä. Okei, niin silloin Joo, et silloin mä saan kokkailla. Muuten mä oon kahvia. No niin. Se oli ensimmäisen tapaan. Joo. Okei. Minkälaista se monipuolinen ruoka? Onko se ollut niinku Korkeasaaren tapaa jotain raakaa lihaa ja naksuja? Ja... Ei se on itse asiassa, se on jokaisella lajilla on täällä oma ruokaohjelma. Niin se on ihmisen ominaista ravintoa ja mä oon sekasyöjä, niin mulla on ollut noin 30% lihaa, eli possua oli viimeksi. Ja sitten on jonkin verran kasviksia ja salaattia. Ja sitten perunoita, hiilihydraattia. Eli sellaisella paketilla. Joo. Saatko normaalisti näin paljon huomiota ihmisiltä? En todellakaan. Tämä on aika erikoinen tilanne. Ja se on myös ollut totuttelemisen aihe tai totuttelemisen paikka. Että ihmiset tuijottaa. Niin että sanotaan, että ihan perjantai aluksi oli just se olo, että pitää tehdä jotain. Niin ihmiset tulee, pitää temppuilla. Pitäisikö tanssia? Mitä mä keksin, että ehkä siitä on nyt päässyt pois, mutta edelleen on niinku, tuu mielellään tää häkin luo, koska tiedän, että tää on myös rajallinen tää aika. Tietyllä tavalla kyllä niinku,
Etenkin jos huomaa, että joku on tarkkaillut pitkään, mutta ei ole itse huomannut. Se on ehkä erikoista. Kyllä. Miksi sä päätit lähteä tämmöiseen mukaan? Mä ajattelin, että tää on niinku oikeastaan niin laaja aihe, tässä on niin monta kulmaa, joista tätä voi tarkastella. Että tähän ei edes tarvi valita mitään yhtä. Et meillä on lähtökohtana, että ihminen on maailman pahin peto, mutta sen jälkeen kaikki on niinku jokaisen kävijä itse pääteltävissä, mitä ajatuksia niitä herää. Niin kyllä mua kiinnosti se, että tämä keskustelevuus ja se, että mitä se voi tuottaa. Ja että sitten tämä jatkuu, että ei itsekään ihan tiedä, että mihin tämä johtaa, mitä jää käteen. Niin kyllä mä innostuin heti aluksi tuottajan oikein. Ehdottomasti lähden tekemään, että tällainen mahdollisuus tulee. Totta kai sillä on vaatinut paljon järjestelyä. Onko sulla ollut kylmä? Tänään aamuyöllä oli itse asiassa vähän. Tää on silleen hassu, kun tänne puhaltaa vähän tuuli vähän useammasta suunnasta, niin se hiukan pyörii tuolla. Tuntuu, että se vähän puhalsi tänne telttaan. Mutta ei mitenkään siis. Muutenhan tää on aika eräily tähän spesiaaliosuuteen. Ei ihan kyllä teltasta pärjää. Voitko mennä ensi vuonna uudestaan tähän mukaan? En ole vielä niin pitkään miettinyt. Ja ehkä, en mä tiedä onko tätä tarpeenkaan niin ihan tasasyvälle. Ja sen tiedä, että 90-luvulla täällä on ollut toimittaa työtä. Siitä on aika pitkä aika kuitenkin, parikymmentä vuotta. Vajaa 20 vuotta. Niin nyt oli jo ehkä aika päivittää. Tässä on sen verran tullut älypuhelimiin ja muuta. Voi olla vähän erilainen kokemus kuin silloin lehtitoimittajalla. En välttämättä ihan heti lähtisi ainakaan niitä samaa kyllä. Eikä tän täytyy hetki antaa levätä aina. Parinkymmenen vuoden päästä sit joku yhtä sekopäivän kaveri. En tiedä millainen ympäristö silloin on. Tää paikka luultavasti on silloin. Tää on suojeltu rakennus. Mitä tässä on ollut ennen? Tää rakennettiin 1900-luvun alussa, niin muistaakseni 3 karhun tilassa, 2 tässä on ainakin ollut. Joo. Et 60-luvulla oli vielä 2 karhua. Näin pienessä. Joo, tää on ollut 2 karhua. Näin tosi pieni. Kyllä. Et siihen aikaan ei osattu oikein ajatella sitä, miten paljon karhu liikkuu tai ylipäätään niin elämää. Onko missään vaiheessa alkanut ahistaa tuo häkki? En mä tiedä, ei tää häkki sinällä oikeasti. Ei oo alkanut. Se ehkä sen verran, että olisi ollut just hauska käydä kävelyllä, mutta ei se ole mitenkään niin liian ahdistavaa. Jos ajattelee niin tavallisin kerrostalokäyntiin verrattuna, niin tää on tosi iso ja kiva ja korkeat huoneet. Avoimet isot ikkunat ja merinäköä. Ihan ok. Ei te ahdistaa, mutta tavallaan se ajatus, että ei pääse tekemään sitä mitä haluaa, niin se nyt on aina se. Ei sen tarvi olla pitkäkään aikaa, että ovi laitetaan lukkoon. Niin onko aika käynyt niin kuin hitaasti? Päivät tuntunut tosi pitkin. ehkä tuossa aamulla. Sitten kun tietää, että kohta tulee ihmisiä. Niin. Semmoinen, ketään ei vielä liiku oikein. Ja täällä puistossa on ihan oma tunnelma. Eläimet joko heräilee tai menee nukkuun, niin se äänimaisema on vähän vaihtunut. Odottava tunnelma. Siinä on ollut ehkä vähän minuutin matelee. Eipä tää muuten, nämä päivät on mennyt tosi nopeasti. Miksi sä oot tuolla? Mä oon vähän muistuttamassa, että ihminenkin on osa luontoa. Kun täällä tulee hirveästi katsottua muita eläimiä, niin unohtaa ehkä, että mekin ollaan eläimiä. Niin. Me ollaan vaan vähän kehittyneempi. Meillä on isot aivot ja joillain siivet ja niin edespäin. Hei! No? Kenen toiset on? No se on kuule meikäläisen päiväsänky. Ai päivä. Päiväsänky, mä voin mennä siihen köllöttelemään. Miksi täällä ei oo telkkaa? Niin. En tiedä, ei oo nyt tullut tarpeen vielä. Miksi tossa on tommonen häkki? No tää on vanha karhujen häkki ja nyt on laitettu tänne vähän. Ai tohon vankilaan.
Ei tää niin vankila oikeasti. Vähän esillä täällä. Mä oon edustamassa. Mä oon vähän niinku No, ne kai sun ihmiset, koti. mutta ihmiset pääsee Joo, 3 päivää tää on mun koti. Toi on 3 päivää hänen kotiin. Joo. Ihan 3 päivää. Eli onko sulla mitään yhteyttä, että jos sulla nyt tulisi joku hätä? Mulla on puhelin. Sulla on puhelin, okei. Joo, siis tää ei oo, täytyy alleviivata, tää ei Joo. oo silleen mikään luolamies Joo. tai muu selviytymistä. Niin justiinsa, aivan. Ei, et tää on nimenomaan tätä, että Joo, saadaan koodata tässä, mutta siis mulla on puhelin. joo, Siihen tietysti kun mä oon toimittaja, niin mä teen töitä tässä Niin, välillä kyllä, siis joo. puhelimella. joo. Mutta eipä sitä nyt päivisin ole hirveästi ehtinyt, koska mä haluan jutella mahdollisimman monen kanssa, Niin, että tänne niin. tulee. Joo. Että on mahdollisuus ja tietysti sitten täytyy noin turvallisuus ottaa huomioon. Joo, Eikä Korkeasaari voisi päästääkään mua enää. Niin, Sitä aivan. lyödään häkkilukkoa ja mennään aamukattoon, että on sitten Aivan. enkä mä välttämättä itsekään kokisi sitä turvallisuutta. Niin. Täytyy aina olla mahdollisuus, jos jotain tapahtuu. Ei liikaa riskiä. Häkkiin mennään. Pelaat sä Pokemon Gota? Nyt mä en oo ihan hirveästi, kun se ei mene akun. Mä mietin, että tää on niinku vähän kätevää. Tässä on niinku... Voit olla tässä luonnossa, istua paikassa ja odottaa, että tulee se muutama pitsi tohon noin. Ja... Niin, totta joo. Eikö sen pitäisi liikkua vähän enemmän? En mä tiedä. Kyllähän sä voit siinä paikallaskin olla. Niin, totta. Mutta joo, pitää ehkä lyödä laturin päähän ja katsoa. Joo. No nyt vähän aikaan pelaa. Voisi vähän viritellä uudestaan. Mut joku sanoi, että laittaa luren tänne. Jo laitettu. En oo varma. Joo. Hei, jaksamista loppuun asti. Hei, kiitos. Hyvä. Joo, samoin Moi. Kiitos haastattelusta. Kiitos.